paini ihan hyvin, vaikken oo täysin päällä päin. Yhden yönä tippui todellisuus alas radaltaan. Teillä oli just keikka tuossa Petre Folkissa, niin mikä fiilis? Hei, ihan tämmönen. Ihan kiva. Parempi kuin odotin. Oli vähän, no lähtö oli sen verran ongelmallista, yritettiin reenata, mutta sitä ei tullut oikein yhtään mitään ja kaikki oli missä sattui. Kiva ylipäätänsä, että päästiin paikalle asti ja keikka oli hyvä, vähän semmonen hektinen, mutta monesti ihan hyvät keikat on hektisiä. Itse keikka mun mielestä on hektinen, se lähinnä se keikan aloitus oli semmonen vähän villi, mutta hyvinhän se mukavasti meni. Kuinka vaikeaa teillä yleensä on päästä keikoille asti niinku lavalle? No yllättävän vaikeeta kyllä, kun alkaa miettimään, niin vähän niin. Pari kertaa ollaan eteläpäin, kun ollaan oltu lähdössä, niin eksytty ennen motaria. Meillähän on vissi uusi levy tulossa, niin missä vaiheessa on teidän levy? Hyvässä vaiheessa. En minä tiedä missä helvetin vaiheessa se on. On pitänyt olla jo näillä näppäimillä julkaistu vaikka kuinka monta kertaa ja sitten aina studio ja uudet biisit ja vittu tässä yhtään. Olisikohan kolmas levy tällä hetkellä tekeillä muista uusista. Myöskin nyt taas on neljännen kerran kaikki pohjat purkissa. Ehkä mä oon ihan hyvällä mallilla. Mulla on vasta toisen kerran toinen sessio käynnissä ja vasta toisen kerran pohjat purkissa. En mä tiedä, että se on varmaan... Ei ole oikein motivaatiota ollut tähän loppuun asti. Sitten ollaan rankitunut. Mutta eikö ne ole siis ollut teidän mielestä tarpeeksi hyviä biisejä, mitä te olette tehneet jo? Vai niinku, onko ne ihan täysin uusia biisejä vai onko ne uusia versioita niistä samoista? Pohjat on nauhoitettu joka levy jo tämän jakson tähän sanotukseen laulamaan. Siksi lähinnä uutta. No, mistä sä mielisit hankkia sen inspiraation tehdä ne niinku sanotukset, että saada sen levyn tehtyä sitten loppuun? Ei kyllä mitään hajua. Millaista matskua on luvassa? Siellä nyt on taas vähän sitä sun tätä, ei ole sitä punkkihommaa niin hirveän. Vähän ehkä semmoista kevyempää ja vähän positiivisempaa ja ei ole niin rakette piirtelyä. Mistä moinen muutos? Ei kai sitä jaksa samaa hommaa koko ajan, lämpötila menee. No miten teidän kesä on mennyt muuten tähän asti? Tänään tosiaan oli keikka täällä Petre Folkissa, mutta mitä olette muuten puhelleet? Meillä töissä on ollut aika tiivisti. Nyt sitten lähden lomalle ajattelin mennä äitin kanssa kesämökille. Meikan kanssa mä oon lomalla. Mulla on 10 viikon kesälomaa. Soita opettaja kun olen, mutta mä oon perheen kanssa hengailuun ja ostin tosi kalliin pyörä. Ajattelin pyöräille sille. Vaihella vaippoja. Mä oon tässä kesän alku ehtinyt valmistua ja täysipäiväinen muusikko. Kiitoksia. Syntymäpäivä 24. Ammattimuusikko 24V. Pusit. Tässä on kaikki pussit ovat avoinna. Mikäs tässä? Oikein mukavasti viikonloput menee keikkaillessa aina kun ehtii. Siinähän se kesä. Lesta TV haastatteli teitä 3 vuotta sitten viimeksi, niin mitä kaikkea teille on tapahtunut sen jälkeen bändinä? Ei tässä on hirveänä, ei meillä kyllä mitään. Vähän ollaan soiteltu keikkoja ja nauteltu ne levyt. Ja... Puhuitte, että teidän faneja on ollut India, runotytöt ja nimenomaan niihin aikoihin oli kuulemma tullut veljen, siskon tai veljen pojat tai lapset, tai tällaiset myös niin kuin fanikunta, niin onko tästä 3 vuodessa tullut jotain uusia faneja vielä, joku erikoisryhmä? Tuli sen ruuvarin jälkeen paljon semmosia jätkiä, jotka huutelee siellä, että soittakaa punkkia. Sinä tuli. Ja nyt sitten kun ollaan soitettu noita nätempiä biisejä, niin raahelaiset keski-ikäiset naiset käy kans aika kuumana meidän bändiin. Mitä sä luulet, että miksi just raahelaiset? Me oltiin Samuli Putron lämpäri. Tuosta tuli mieleen, että jos te olette olleet Samuli Putron lämpärinä, niin mikä on erikoisin keikka, mikä teillä on ollut? No joskus ihan alkuaikoina niin soitettiin, olikohan se 12 päivällä Oulun torilla. Tommi ei päässyt paikalle, niin meillä oli sitten Järvenpään Jouni tanssimassa kaikki bassotaajuudet. Se oli ihan kiva. Miten yleisö otti sen vastaan? No ei sillä ollut kyllä hirveänä yleensä.
mitä muita suunnitelmia teillä on vielä niin kuin tälle vuodelle? No loppuvuoteen sitten keikkoja levyn tiimoilta on tulossa ja varmaan heti kun tuo on tuo uusi lätty tuolta painosta saatu, niin jatketaan sen edellisen levyn loppuun tekemistä ja sitä ennen tehdyn levyn pohjien viimeistelyä. Niitä varmaan jatkellaan ja uusien biisien produktoriista. Eli siis ymmärsinkö mä oikein, että teillä oikeasti on monta levyä niin kuin periaatteessa ollut työ alla, eikä ne ole samoja biisejä, mitä te työstäneet? Ei, 3 levyä nyt on mitä olla. Ja te aiotte tehdä ne kaikki jossain vaiheessa loppuun? Niin, joo, kyllä. Tarkoitus olisi kyllä.